En halua pitkään puhua, että semmorit pääsee soittamaan ja kaupunginjohtajallekin jää vähän sanaa. There are only two things I have to be good. I have to be good in recruiting students, because you are the future. And the other thing, of course, I have to be good in recruiting personnel, because they are the teachers and researchers which make the university good. And I think I have been successful at least in the first one when I look at you. But you have three duties. First one is work hard. Second one is eat well. And the third one is have fun. Jyväskylän yliopiston uudet opiskelijat, honored new students of the Jyväskylä University. Näissä tämmöisissä kaupunkien puheenvuoroissahan aina hävyttömästi hehkutetaan sitä kullostakin puhujakaupunkia, ja niin kyllä meinaan tässä lyhyesti tehdä, tosiaan lyhyesti, niin kuin Matti tuossa vähän ohjeisti. Aion tehdä nytkin. Jyväskylä on vetovoimainen, kasvava, Jyväskylä on nuorekas, Jyväskylä on suvaitsevainen, Jyväskylä on monikulttuurinen kaupunki, ja rohkenin tämän hehkutuksen tässä pitää sen takia, että se on oikeastaan teidän ansiotanne. Jyväskylä ei todellakaan olisi ainakaan siinä määrin mitään näistä, oliko näitä adjektiiveja nyt 5, ilman erinomaista yliopistoa ja aivan erityisesti ilman erinomaisia yliopisto-opiskelijoita. Matti tuossa oikeastaan kaikki tärkeimmät elämänohjeet jo kertokin, ja voi tietysti olla, ettei teitä tämmöisen varhaiskeski-ikäisen mietiskelyt sillä saralla niin kauheasti kiinnostaskaan, mutta tuohon viimeiseen voi luonnollisesti myös kaupungin puolesta yhtyä. Muistakaa elää ja kuluttaa tietysti rahaa tuolla ympäri kaupunkia. Se sitten jossakin muodossa päätyy myös kaupungin verotuloiksi. Haluaisin vielä yhden ohjeen teille kertoa. Niin mä näin, kun aika moni tuli pyörillä tuolla, ja täällähän on valtavasti polkupyöriä, ja se on tosi hienoa, että opiskelijat käyttää polkupyöriä, mutta ajelkaa varovasti, ja varsinkin tänä iltana hirveän varovasti, kun mä tulin mun vaimo uudella autolla, ettei vaan mitään kolvia tulisi. The stone goes straight up to Timo's ass. Siis what? Up to Timo's ass! Kuusella panoksien alla, jos sais kerran reissullansa, suomalainen voittaa aina. Tiimitakit, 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 Kiitos ihanat tsemmarit. On ihana olla vararehtori, joka saa kukittaa teidät vuodesta toiseen ja olla ikään kuin ensimmäistä vuotta aloittamassa opintoja. Nämä, jotka 86 on aloittaneet OKL:ssä, on olleet yhtä aikaa aloittamassa kuin minä OKL:ssä. On tosi ylpeä teistä. Hauskaa iltaa teille kaikille. Have fun. Mut menkää turvallisesti kotiin sitten, kun pimeys koittaa.